This is an Andon service station in the Mikkeli factory, Finland. Andon is meant to improve our ability to react to problems in production. Andon on itse asiassa japaninkielinen sana ja tarkoittaa lamppua, sellaista hälytysvaloa. Eli kun Andon hälytys tulee, niin silloin on jotain pahasti vialla. Andon is a system for notifying people responsible for production and quality. Andon prosessi alkaa sillä, että jossakin päin tuotantoa tulee ongelma. Me ollaan määritelty, että se ongelma liittyy vakavasti laatuun. Eli vakava laatuongelma, esimerkiksi suuri osa koteloista on huonoa pinnanlaatua. Silloin työntekijät on ohjeistettu siihen, että ne tekee Andon-hälytyksen. The purpose of the Andon standard is to react immediately to important problems and to solve them right where they appear. Andon is an integral part of the war room concept, but the main difference is in its immediacy. Andon on vaan ehkä vähän nopeampi ja tehokkaampi, että se toimii semmoisissa ongelmissa, jotka pitää ratkaista heti, niin se toimii paremmin siinä. Sitten taas war roomin menetelmä toimii semmoisissa asioissa paremmin, mitkä voidaan käydä myöhemmin ja löytää sitten myöhemmin ajalla rauhassa niitä ongelmien ratkaisuja sinne. If an important quality problem occurs and the situation requires immediate action, the work is stopped. The person who discovered the problem triggers the Andon alarm. Andoni antaksegi tavalliselt siis, kui tööline ei tea täpselt, kuidas edasi jätkata. The Andon alarm is triggered with a special Andon phone that is available at each Andon area of the factory. Mobiiltelefonidesse on juba eelnevalt siis sisestatud need Andoni grupid ja ta lihtsalt peab valima sobiva grupi, siis saatma nendele sõnumi, nendele gruppidele. Nendele hakkab see telefon siis andma sellist häiret. Tämä on siksi keltainen, että tämä erottuu ja jokainen näkee, että tuolla voi tehdä se hälytyksen. This phone is preset to send Andon alarm SMS messages or make a phone call to a dedicated First Wave team member. The First Wave team is a list of people who must react immediately to an Andon alarm message. The First Wave team members also have special Andon mobile phones that are preset to receive Andon alarms. Kun henkilö on tehnyt Andon hälytyksen, paikalle tulee Andon ryhmä. Andon ryhmään kuuluu yleensä osaston tiimivetäjä, joku henkilö laadusta ja sitten siihen saattaa kuulua esimerkiksi kunnossapidon henkilö tai kehitysihminen. Andoni alarmi saanud inimesel on kohustus siis olenevalt sellest, kas ta on lõunapausil, suitsupausil või kuskil koosolekul, maksimaalselt 5 minuti jooksul ilmuda siis sinna osakonda, kus häire on antud, et tegeleda selle probleemiga. The response time is measured from the alarm triggering the SMS to the point when all First Wave team members have arrived to the problem location. Jotka tulevat näihin ongelmatilanteisiin, ovat kuitenkin niitä henkilöitä, jotka ne joutuvat ratkaisemaan ennemmin tai myöhemmin. Niin se ei poista heiltä tai lisää heidän työtaakkaa, vaan se vaan tehdään nopeammin. When the members of the Andon team arrive at the alarm location, they should wear special orange-colored Andon vests that are located in every Andon service station. Andon hälytysryhmän jäsenillä on sellaiset huomioliivit päällä, jolloin tiedetään, että nyt on hälytys päällä, eikä kukaan tule sitten kyselee tai vetää hihasta, että mitäs täällä nyt oikein pyörit. When the people who have received the alarm have arrived, they study the problem and collectively decide upon an immediate solution. Tavalliselt on nad siis pädevamad kui nii-öelda see tootmistööline, kes ei suutnud sellele probleemile lahendust leida. If the First Wave team cannot solve the problem, then the alarm is extended to the Second Wave team. People notified in the Second Wave are chosen by the First Wave team present, and the choice depends upon the nature of the problem. Kui meil on tegu kriitilise probleemiga, siis kõige suurem otsus võib olla see, et terve tootmine pannakse seisma ja seda toodet siis sellel hetkel edasi toodeta, kuni ei ole tulnud selgust probleemi. However, in most cases, less radical solutions are sufficient. After the solution is agreed upon, everybody can resume their work, and the person who triggered the initial alarm must register it with the special orange-colored War Room loss card. The Andon loss card includes also registration of the response time. Also, the alarm is registered into the electronic loss database. Esiteks on ta sellepärast väga hea, et kui enne meil töötaja pidi töökohalt lahkuma ja hakkama otsima oma probleemi lahendust, see Andoniga nüüd on tal võimalik see probleemi lahendus enda töökoha juurde tuua ja sellelt ka oluliselt siis nii-öelda see tootmisseisaku aega vähendada. Ennen kuin meillä oli Andonia, niin työntekijät joutuvat yleensä odottaa pitkiä aikoja ja sitten kirjoittiin häviökortteja. Ja sitten joskus 2 viikon päästä, kun oli Pareto-palavereja, niin siellä käytiin läpi sitä ongelmaa
Ja silloin se ei enää ollut niin hyvin muistissa. Ja teiselt küljelt siis on väga hea, et kõikide nende väikeste probleemide puhul siis jääb meil nii-öelda jälg sinne andmebaasi Andoni kaukaartide näol. Andon on itse asiassa menetelmänä hyvin yksinkertainen. Sitä ei ole ollut kauhean vaikea selittää näille ihmisille täällä tehtaassa.